kaikkeni teen noilla sukelluksilla, että enpä siellä kuole. Norjan reissu lähdettiin oikeastaan sillä ajatuksella, että meidän oli tarkoitus mennä kuvaamaan se reitti läpi, se syväosuus, koska sitä ei ole kuvattu koskaan aikaisemmin. Onko sulla kaksi happea, mutta ne on kotimatkaa varten, tai jos tulee joku hätä. Ihan hyvillä fiiliksillä oltiin lähdössä liikenteeseen. Siitä sitten tuli sellainen ongelmien vyöry, että tuli semmoinen vaan mieleen, että ne jää kaikki sinne nyt. Kaksi suomalaismiestä on kuollut sukellusonnettomuudessa Pohjois-Norjassa. We couldn't even access that part of the cave. This really is just too dangerous. It's not worth to risk your own lives. Me koetaan, että se on meidän homma mennä hakemaan pojat kotiin. Eihän meille ole jätetty muuta vaihtoehtoa. Ei haluaisi enää niin kuin kokea mitään vastaavaa. Se olisi taas sellainen niin kuin mylsällä kirveellä olisi ottanut kättä irti. Tuli semmoinen hetki, että ajattelin, että tämä menee aivan vituiksi koko homma. Jos itselle sattuu jotain, niin miten perheelle käy? Ei me vaan voida jättää niitä jätkiä sinne luolaan.